Hyvät kaupunkilaiset, viime vuonna päätin uuden vuoden puheeni uskoen, että vuoden päästä, siis nyt, voimme todeta koronavaiheen olevan jo takanapäin. Valitettavasti olin väärässä. Pandemia jatkuu ja vuosi 2022 otetaan vastaan kysyvissä tunnelmissa. Eikö tämä lopu ikinä? Koronaväsymystä on varmasti meillä jokaisella, mutta onneksi vuoden takaiseen verrattuna tilanne on kuitenkin huomattavasti parempi. Meillä on jo käytössämme toimivat rokotteet, ja kun virus muuntautuu, voidaan myös rokotteita muuntaa niin, että ne suojaavat vakavalta koronataudilta. Kun epidemia on taas nostanut päätään, on moni ollut sitä mieltä, että koronarajoituksista luovuttiin syksyllä liian aikaisin. Puhtaasti epidemian torjumisen näkökulmasta näin varmasti on. Mutta jos hieman isompaa kuvaa katsoo, voi perustellusti olla eri mieltä. Oli tärkeää, että saimme kokea jälleen normaalia elämää ja osallistua tapahtumiin sekä harrastaa. Näin olemme henkisesti vahvempia kohtaamaan myös mahdolliset tiukemmat rajoitukset. Tulevat viikot näyttävät, miten alkuvuoden osalta käy. Meillä on kuitenkin tie rajoituksista vapaaseen elämään. Sen tien tarjoavat rokotukset. Ottakaa siis rokotukset. Se on ainoa tehokas tapa estää teho-osastojen täyttyminen. Uusi virusmuunnos muistutti meitä jälleen myös globaalista velvollisuudestamme pitää huolta heikommassa asemassa olevista. Kun vauraammat valtiot veivät valtaosan rokotteista, jäivät köyhemmät nuolemaan näppejään. Virukselle jäi hyvin elintilaa levitä ja muuntautua. Tässä kohdassa meidän pitää pohtia vastuuta uudelleen. Pitää varmistaa, että rokotukset saadaan etenemään tasapuolisemmin eri puolilla maapalloa. Jyväskylä on selvinnyt korona-ajasta suhteellisen hyvin. Keväästä lähtien aina näihin päiviin asti olemme itse asiassa eläneet rajoituksista vapaata elämää. Niinpä alkukesästä käytiin myös kuntavaalit ja uusi kaupunginvaltuusto aloitti työnsä elokuussa. Saman tien käynnistyi koko valtuustokauden työtä ohjaavan kaupunkistrategian päivitys. Isot linjat eivät siinä ole muuttumassa. Iso strateginen tavoitteemme on, että Jyväskylä on myös tulevaisuudessa yksi maan 5 vahvasta kasvukeskuksesta. Näin meille syntyy työtä ja hyvinvointia, tarjolla on monipuolisesti palveluita, kaupunkiin rakennetaan ja rakennettu myös pitää arvonsa. Uskon, että muutkin kaupunkimme tunnistettavat piirteet näkyvät vahvasti tammikuussa valtuuston hyväksyttäväksi etenevässä strategiassa. Näitä piirteitä ovat ainakin sivistys, liikunta, opiskelu ja elinvoima. Rinnalle nousee toivottavasti myös kulttuuri, jonka merkitys asukkaiden hyvinvoinnille on tullut todella näkyväksi korona-aikana. Hyvät kuulijat, kaupungin talouteen saatiin puskuria, kun loppuvuodesta myimme osan kiinteistöyhtiöstämme Education Facilitiesista. Luovuimme kaupassa kiinteistöistä, joiden omistus ei enää ollut kaupungille strategisesti tärkeää. Saadut eurot osaltaan varmistavat, että kaupungin talous säilyy tasapainossa ja pystymme pitämään hyvän palvelutason yllä, vaikka valtion koronatuet kaupungilta poistuvat. Rakennamme kaupungin kasvulle perustaa, kun käynnistämme ensi vuonna poikkeuksellisen suuria investointeja. Isoimpana listalla on Hippos-hanke, jonka osalta kaikki vaadittavat päätökset on nyt vihdoin tehty. Mutta Hippoksen alueella tapahtuu myös paljon muuta. Keväällä alkaa uuden pesäpallostadionin rakentaminen, samalla Aalto-Alvarin peruskorjaus etenee ja Köyhälammen puisto rakennetaan. Hippoksen alueesta muodostuukin tulevina vuosina todella monipuolinen, valtakunnallisesti merkittävä kokonaisuus eri ikäisten ja eri lajien harrastajien lähiliikunnalle. Samalla alueelle muodostuu Pohjoismaiden merkittävin liikunnan ja urheilun osaamisen ja tutkimuksen keskittymä. Liikunnan lisäksi investoimme vahvasti myös kulttuuriin. Keski-Suomen museon peruskorjaus etenee, teatterin peruskorjaukseen valmistaudutaan ja korvaavia tiloja remontoidaan paviljonkiin kaupunginteatterin ja Jyväskylä Sinfonian tarpeisiin. Myös Lyseon päärakennuksen peruskorjauksen suunnittelu käynnistyy. Kaupunkilaisten viihtyvyyttä edistävät myös Satamankärjen viimeistely, Tourujoen kunnostus ja Puistokadun saneerauksen jatko. Satamankärjen uusista ravintola- ja saunatiloista pääsemme nauttimaan jo tulevana kesänä.
Satama-alueesta onkin vuosien kuluessa muodostunut kaupunkimme olohuone, jossa kesällä vietetään piknikkejä, harrastetaan ja nautitaan yhdessä olosta. Sataman tunnelma on jopa kansainvälinen, siellä on tilaa jokaiselle. Hyvät jyväskyläläiset, kaupungin kasvu jatkui vahvana myös koronavuonna. Jyväskylän väkiluku nousi jälleen yli 1000 asukkaalla. Elinvoima säilyi vahvana ja koronankin keskellä uusia yrityksiä sijoittui kaupunkiimme tasaisesti. Teollisuus kärkenään Valmet sai paljon isoja kansainvälisiä tilauksia, jotka tuovat työtä ja hyvinvointia koko Keski-Suomeen. Jotta voimme pitää tätä kasvua yllä, tarvitsemme tulevaisuudessa yhä enemmän työvoimaa kaupunkiimme. Osaajista on jo nyt monella alalla huutava pula. Peruspalveluihin kaivataan lisäkäsiä. Kun Suomessa ikäluokat pienenevät, pitää meidän onnistua yhä paremmin houkuttelemaan myös kansainvälisiä osaajia kaupunkiimme. Jyväskylä ja koko Suomi tarvitsee lisää maahanmuuttajia. Tärkein syy kaupunkimme kasvulle ovat vetovoimaiset oppilaitoksemme. Kaupungin merkitys opiskelukaupunkina vahvistui entisestään, kun kuluneena syksynä Jyväskylän yliopisto aloitti tieto- ja ohjelmistotekniikan diplomi-insinöörikoulutuksen. Syksyllä oli myös ilo jälleen nähdä värikkäitä haalareita kaupungissamme, kun uudet opiskelijat kohtasivat toisiaan fuksiaisten ja muiden tapahtumien merkeissä. Tapahtumat käynnistyivät kaupungissamme aktiivisesti pitkän tauon jälkeen. Pohjoismaiden toiseksi suurin urheilutapahtuma koettiin poikkeuksellisesti syksyaikaan, kun MM-rallit ajettiin Jyväskylässä lokakuun alussa. Samaan aikaan järjestettiin toinen Jyväskylälle merkittävä tapahtuma, eli Valon kaupunki. Rallivieraat pääsivät siten näkemään myös upeita valaisukohteitamme ja osaamistamme kaupunkivalaistuksessa. Runsain joukoin väkeä saapui myös vuoden tauon jälkeen järjestetyille Suomi-popeille paviljongin aukiolle. Tapahtumien avulla saimme kokea vanhaa normaalia ja yhteisöllisyyttä, jota koronan aikana varmasti jokainen kaipasi. Nyt päättyvänä vuonna saavutimme myös merkittävän edunvalvontavoiton, kun allekirjoitimme valtion kanssa sopimuksen Jyväskylän kaupunkiseudun maankäytön, asumisen ja liikenteen kehittämisestä. Sopimus nosti meidät samaan sarjaan 4 suurimman kaupunkiseudun kanssa, ja jo sen valmistelu edisti myös alueen kuntien keskinäistä yhteistyötä. Jyväskylän asumisen kehittämisessä korostuvat jatkossa yhä enemmän elinympäristön laatu, monipuolinen asuntotuotanto, saavutettavuus ja asuinalueiden hyvinvointi. Kaiken positiivisuuden keskellä on kuitenkin syytä muistaa, että kulunut vuosi oli monelle asukkaallemme myös yksinäisyyden ja syrjäytymisen aikaa. Erityisesti lastensuojelussa pandemian vaikutukset näkyivät karulla tavalla. Nuorten vakava masennus ja itsetuhoisuus ovat lisääntyneet merkittävästi. Vaikka entistä useampi nuori voi paremmin, ovat pahoinvoivien ongelmat syventyneet. Kaupungin ensi vuoden budjetissa näihin ongelmiin on reagoitu. Jyväskylä aloittaa kesäkuussa uuden lastensuojelun vastaanotto- ja arviointiyksikön 12–17-vuotiaille nuorille. Yksikkö vastaa akuuttiin hätään nuorten kasvavista kiireellisistä sijoituksista. Nuorten mielenterveysongelmiin vastaaminen vaatii kuitenkin monen eri toimijan sitoutumista ja pitkäjänteistä työtä. Hyvät kaupunkilaiset, tulevana vuonna valmistaudumme sosiaali- ja terveyspalveluiden sekä pelastustoimen siirtämiseen kaupungin vastuulta Keski-Suomen hyvinvointialueelle. Hyvinvointialueen valtuusto päättää, miten sosiaali- ja terveyspalvelut jatkossa Keski-Suomessa ja Jyväskylässä järjestetään. Asia koskee siis vahvasti myös meitä, Jyväskylän asukkaita. Ensimmäiset vaalit käydään jo tammikuussa ja kannustankin jokaista äänioikeutettua antamaan äänensä uusissa historiallisissa vaaleissa. Tulevaan vuoteen voi katsoa rauhallisin mielin. Jyväskylässä perusasiat ovat kunnossa. Sen varaan on hyvä suunnitella tulevaa. Meillä on kaikki edellytykset pitää Jyväskylä jatkossakin Tampereen ja Oulun välisen Suomen vetovoimaisimpana kasvukeskuksena. Hyvää uutta vuotta teille kaikille!